Oma! Kuka seuraavaksi? Se on Liit! Oh yeah! Hei! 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 Mystinen! Siellä myöskin tuolla meni Stan rinnalla. Tätä ei jätä kuitenkaan edes siellä. Ohjelman rinnalla todella koviasti, katsotaan savun määrä. Aika lähellä menee hiekka, mutta hyvin se menee silti. Ojatus tää vehkeet toisen jälkeen nyt kestää. Joo, kyllä siinä nyt saattaa joku poika kysyä isältään, että isi, miksi tuo auto pitää alusta ääntä.